Hyvää päivää. Joo, ja nyt on semmoinen ilmoitus, niin on Eikarin kanssa me ruvetaan järjestämään hikauskursseja. Eli se on aloittelijoille, ketkä haluaa oppia hikaamaan ja näin poispäin. Ja kurssiin sisältyy kaikki tarvikkeet, vieheet, vavaat, itse tarvitsee ottaa mitään mukaan, evät, makkarat, makkaranpaistota, mitä siihen tullutkin sitten eväsjuttu, niin kaikki kuuluu. Te ei tarvitse tulla paikan päälle ja 4 henkilöä per kurssi otetta ja se on 100 € per henkilö. Ja tuossa kesäkuun aikana ruvetaan niitä järjestämään ja nyt pystyy sitten niin kuin ennakkoilmoittautumisia laittamaan tulemaan ja tuonne sähköpostin pottudokumikumaku.gmail.com, niin sinne voi ilmoitella ja laittaa siihen sitten puhelinnumero ja yhteystieto, että voi ottaa sitä yhteyttä, kun saadaan ilmoittautumisia tarpeeseen, niin tietää ajankohdat, niin sitten ruvetaan soittelemaan henkilöitä läpi. Ja, ja toinen mahdollisuus on kanssa sitten, jos haluaa yksityisen, eli yksi henkilö, niin semmoinenkin on mahdollista ja voi laittaa siitä niin kyselyjä kanssa sinne sähköpostiin, niin siitä laitetaan sitten erikseen tarjous tulemaan. Mutta tämmöinen ilmoitus, ja tosiaan kesäkuun aikana niin ruvetaan pitämään, ja siinä käydään jikityylit, ropsottakset, tavallinen jikkas, ihan kaikki läpi, ja näin ikään sitten muutaman tunnin reissuja tehdä ja näin poispäin. Mutta ei muuta kuin sinne vaan sähköposti ilmoittautumisia tulemaan, ketkä on semmoista kiinnostunut, niin päästään asiassa eteenpäin. Ja ei tässä muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin.